Joo. Kahvia tässä keittelee ja suunnittelee. Tässä puhuu vähän näistä lääkkeistä. Tääkin kahvia. Joo, ei ole vielä tippunut. Joo, tämä on yksi näistä mun lääkkeistä. Tämä Olanzapine illalla. Salukkeita 2 tablettia. Iltaisin säännöllisesti psykoosilääke, unensaantia tukeva lääke. Joo. Tämä on pahin lääke, mitä on syönyt. 9 vuotta tätä ja oikeastaan 9 vuotta en ole tehnytkään mitään muuta kuin reenannut. Ja kaikki nuo normaalit tekemiset jäänyt tekemättä. Tämä on yksi aukaslampan tämä, niin katsotaan muuta sivuvaikutuksia. Jos mä löydän tähän sen lapun. Tässä on melko paljon sivuvaikutuksia, kun alkaa tutkimaan. Tämä nyt alkaa repiä, kun alkaa aukaisee. Joo. Koetaan nämä. Missä täällä lukee? Täällä. Epätavallisia liikkeitä. No ensi alkuun nyt kiinni jalkoja ja käsiä. Veritulppa. Hengitysvaikeuksia. Mulla ainakin on ollut useamman vuotta aina, kun menee pitkäkseen, niin tuntuu, että ei saa oppia. Olla täällä parvekeuvet auki, vaikka on kylmä ulkona. Sitten hyvin yleiset haittavaikutukset. 1/10. Painon nousu. No tuo oli silloin, kun aloittiin, niin nousi paino joku 20 kiloa. Uneliaisuus tuo yöllä ja päivälläkin. On mahdolliset. Mitään pyörytystä tuotakin on. Sitten katsotaan nämä yleiset haittavaikutukset 1/10. Joo, mulla tuli tuo kolesterolihomma tuli heti, kun alkoin näitä syömään. Mulla ei ennen ollut mitään kolesterolivaikeuksia. Nyt menee kolesterolilääke, atorvastatin.
ja semmoista. Maksaintsymit, ne on no en tiedä, ei ne ole korkealla, mutta maksan turvonnut. On kuvannut sen. Verenvirtsa. Joo, mulla nousi tuore reatiini, nousi heti kun näitä alkoi syömään, niin pikkuhiljaa alkoi nousee ylöspäin. Ruokahalu voimistuu. Tuo illalla kun ottaa lääkkeet, niin pitää purasta puolen tunnin päästä. Ummetus, tuokin on, suun kuivaminen. Tuo muuten on melkein aina. Joka yö pitää vettä juo vähän ja maitoa ja mehua. Voimattomuus. Tuo voimattomuus mulla on, että mä ennen pystyn penkkiäkin tekemään yli 100, että pystyin tekemään sarjaa, niin nyt pystyy tekemään jollakin, olisiko 60, niin jonkun 10. Ennen pystyi yli 100 tekemään 10. Tuo siellä alkoi heti tippua se voimatasot, kun alkoi näitä syömään. Voimakas uupumus. Joo, tuo turvotus, mulla on nilikaturvoksissa aina. Joo, tässä on kaikki mitä täällä melko. Yksi saasta. Hiusten lähtee, joo, mulla alkoi täältäkin lähtee hiukset täältä takkaa. Ihan meinaa olla kaljut melkein. Nenänverenvuoto, tuokin on. Levottomat jalat, tuokin on illalla. No, tämä on paha lääke, tämä olansapiini. Ainakin, no voi jollekin muulle toimia, mutta ei minulle. Mä tätä en halua syödä, mutta on pakko syödä, niin saa nukuttua. Pakko saa tätäkö tuolla saa nukuttua hyvin. Viime yökin nukkuun tosi hyvin. Ottaa sitä kahvia ja tuo pois. Joo, semmoista se on. Sitten on tuo ketitinori, niin sitä menee 2 illalla. Illalla menee 2. Aamullakin pitäisi mennä 1, mutta sitä mä en ole ottanut, kun se sitten on päivä pilassa, kun väsyttää koko aamupäivä. Niin mä oon ottanut illalla sen 2. Joo. Siitä tulee se nälkä, että sen kun ottaa illalla, niin ei me kauan niin pitää alkaa syömään. Ja sitten hirveänä kuivattaa suuta. Mun mielestä se kuivattaa suuta. Kuivattaa niinkö
Täällä on joko myyntoneita tai sitten vettä sängyn vieressä aina. Ja, se on niin hiekkaa se suu. Kaikenlaisia lääkkeitä, mitä tuo syömään. Sitten ei ole mitään muuta lääkkeitä. No mirtazapine, niin sitäkin on määrätty niin masennukseen, että 2 niitä 15 millin tablettia 30 milliä illalla, niin siitä ei ollut mitään hyötyä, niin mä oon itse ottanut, jos on muistanut, aina kun muistan, niin mä otan puolikkaan semmoisen illalla. Se auttaa siihen nukkumiseen. Isolla annoksella se ei auttanut mulla mihinkään. Pahenti vaan oloa. Tosiaan 9 vuotta syönyt noita psyykelääkkeitä, niin kyllä ne voimat vie nekin, että mulla oli ei mitään pystynyt tekemään salilla justiinsa pysty käymään ja hirviä huono olo oli koko ajan ja on vieläkin päivisin. Mutta mä yritän taistella, että mä jaksaisin tehdä jotakin. Pahin oli silloin se aika, kun olisikohan se ollut 2018 tai se oli 2000, no ei ihan 2020, niin se meni sillainen lääkkeet, että mä kävin piikillä, nytkin pitää käydä piikillä se Renose ottaa, 25, niin mulla oli kun piikkinä meni en muista montako sattaa meni olansapiinia. Sykherra ampuli, vai mikä se on, miksi sitä sanotaan, niin meni, niin silloin oli tosi huono olo, että mä kävin joka päivä autolla Jyväskylässä ilman mitään selitystä. Mä taistelin, että olisi ilta ja olisi aamu ja se aika ei kulunut millään. Sitten sitä alkoi väärillä keinoilla kuluttaa sitä aikaa. Alkoholi ja lääkkeet ja semmoset. Kelekkakin mulla on, mutta ei tuu ajettua, kun ei enää kiinnosta. Silloin saisin kelekan ja en ole vielä syönyt näitä psyykelääkkeitä, niin mä olin koko ajan sen kelekan kimpussa. Mä korjasin ja laittoin laakerit ja sitten laittoin uuden telaan ja olisin voinut männät ja kaikki vaihtaa, mutta sitten sairastui ja alkoi syömään noita psyykelääkkeitä, niin se jäi kokonaan se kelekkailu. Nytkin se on seisonut siellä monta vuotta, niin se ei lähde käyntiin, kun siinä on kuivat tulupat ja kuivat polttoainejärjestelmät, niin se ei lähde muuta kuin bensaa tuluppiin ja väkisellä nykiä käyntiin. En tiedä, pitäisikö myyä se sitten eteenpäin. Siinä on se on vanha kelekka, mutta siinä on uusi tela ja laakerit on uudet, mä oon vaihtanut kaikki ja siinä on levikesukset ja se on tämä Special Enduro Lynxi 2001 vuodemallia. Pyykkää pestekö, niin paljon verta tullut nokasta lauantaina tuli, niin joutui osastolle, ei kun tuonne päivystykseen meni ja ne poltti sen nokaa, ne suonet ja
se loppui se verentulo ja hemoglobiini laski, se oli torstaina 71, niin sitten kun se vuoti sitä vertaa lauantai-päivän kokonaan ja sitten meni illalla päivystykseen, niin 60 oli hemoglobiini. Voi sanoa, että oli aika heikko olo, että meinasi lähteä taju. Piti sitten hoitaja äkkiä homma sängyn ja tai semmoisen baariin ja pääsin siihen makkaan, niin ei pyörtynyt. Pyörittihän se kovasti. Joo, 2 pussia verta ne puoltiin lauantaina. Mä pääsin Ouksista yöllä joskus, olisiko se ollut 3-4 aikaa. Niin mä pääsin Ouksista ja se loppui se verentulo ja kaikki. Suuri, mikä on pilannut elämäni, tuo psyykelääkkeet, olanzapiini, se on pahin. Tai jos pärjäisi pelkällä ketipinorilla, niin se olisi hyvä. Mä oon syönyt sen takia ihan, että sain niin nukuttua paremmin. Siihen se kyllä auttaa, mutta ei mihinkään muuhun. Sitten tulee se huono olo. 9 vuotta, no melkein meni, voi sanoa, että melkein niin meni hukkaan se 9 vuotta. Onneksi jotenkin pystyi reenaamaan ja sillä, että ei mitään semmoisia niin harrastuksia pystynyt harrastamaan. Ja, kyttäisi vaan sitä kelloa, että joko olisi ilta, että pääsisi nukkumaan. Semmoista se oli. Sitten jos olisi ollut se olo, ei olisi ollut noita lääkkeitä, niin sitä olisi paljon paremmassa kunnossa ja saattaisi olla tuo munuainenkin vielä hengissä. Niin. Pyykkejä nyt pesee, niin kuuluu tuonne ääni. Pakko oli pestä, ottaa vertanut peitot ja lakanat ja kaikki, kun valluu, mutta takkikin on pesty ja semmoista. Ei se tuo suun kautta, kun ottaa tuo olanzapiini tablettina, niin se ei ehkä niin paha ole, kun silloin kun se meni piikkinen, niin silloin se oli kyllä huono olo. Ei mitään pystynyt tekemään. Mä oon nyt väkisellä alkanut tekemään ja puuhaille. Mutta mä ajattelin, että tuo pitäisi lopettaa sillä asteittain. Tässä saa semmoinen, kun tuon 20 tabletti, niin pitäisi saada 2,5 milli, että ottaisi 17,5 ensin vaikka viikon ajan ja sitten 15,5 viikon ajan. Sitten 12,5 viikon ajan ja sillä ei edetä siinä, että se on paha, kun mä oon 1 tai 2 lopettanut seinään, niin silloin tulee se hiki. Kauhia hiki tulee ja pitää vaihtaa noita tyynyn päällisiä ja tulee semmoinen huono olo ja semmoista. Tämä on tämä lekku niin täällä on kateetri semmoinen, mä en tiedä, ei se vissi valtimoon mene, mutta jonnekin paksuun suoneen, niin tänne suoraan kätteen, niin se on semmoinen näin pitkä letku menee tänne. Mä en tiedä, tuleeko se ihan tänne asti. Hyviä keksintöjä tämmöiset, niin muuten joutuisi makkaa sairaalassa. Ne kävi äsken vaihtaa joka vuonna, niin tuo pullo, se on tämmöinen näin. Mä oon tutkinut tätä monesti, että tässä on vähän niin kuin tämmöinen ilmapallo ja sitten tuommoinen joku
kirkas tuossa keskellä, että onko tuossa joku ruisku, joka toimii paineilmalla. Joo, hyviä keksintöjä ne on. Niin, kohta voi olla, että pääsee jo reenaan, että kun tuo hemoglobiini vähän asettuu ja sitten saa tuon letkun pois monesta päivää nyt jo. Se on tuolla on kalenteri. Kun mulla on himapanin puhelin. Tuolla. Se on vissiin 10. päivä. Tämän viikon sunnuntaina saa pois. Sitten pitää lähteä vääntämään. Tässä on tuohon kännykään semmonen kolmion jalat, että pystyisi kuljettaa sitä joka paikkaan. Mulla on niin paksu tuo puhelin, se on semmonen ulefone. Mutta kauan kestää akku, että siinä ei lopu millään, että viikon ainakin. Siihen jotkut jalat saa, että vois kuljettaa. Niin vois salilta kuvata. Sitten vois käydä jotakin ruokaa tekee nuotiolla. No. Pahin lääke mikä on, niin Olazapien niin 10, että saa luketa 2 tablettia iltaisin säännöllisesti. Psyykelääke, unensaantia tukeva lääke. Tuommoinen. Tuo on pahin lääkettä. Ketipinorikka, niin se ei ole niin paha, kun siinä ei ole se puolitimusaika 6 tuntia. Ostin suklaata, kun en oo suklaata, mä en saa syödä suklaata, kun siinä on kaaliumia, niin mä oon muutaman tommosen palluran tämmöisen syönyt. Kaikista paras joulutarkki minun makuun on se Raffaello, semmonen se Raffaello ja sitten tuo Toffifee, vai mikä siinä lukee. Ne on hyviä. Joo. Jos alkaa, no ei vielä uskalla oikein siivota mutta lattiat, että jos alkaa taas vuotaa tuo nokka, niin se on samanlainen veriläikkiä joka paikassa. Tää vähän myöhemmin ystelliin tuolla mopilla luututa tuo lattia. Joo. Semmosta se on. Joo. Joo. Niin, ja sitten tämmönen kans noin. No, tämä on se sokerilääke, tämä Trajenta, ja sitten illalla menee tämmönen Etapla. Tämä on vissiin niinku D-vitamiini. Mäpä katon mitä täällä sanotaan. Tätä mä en oo muistanut ottaa pitkiin aikoihin. Missä täällä lukee? Olisiko täällä se... Ei oo, tämä on vissiin D ja E-vitamiini. Mä en ihan varmaan, mutta Etapla-merkkinen, niin pannaanpa se tänne uuttaan. Mä en kyllä yleensä ota vitamiinit, että vaan multivitamiini ja sitten D ja C ja omega-3. Mä muuta. Joskus käytän magnesiumia, tuossa on magnesiumi. Jos ramppaa, niin sitten mä otan magnesiumia. Se ei ole monestikaan siihen auttanut. Joo.
Tuossa olisi tuo noin. Tässä olisi torttuja. Otetaan tämmönen. Mä otan kahvia vähän sen lisää. Otan tämmönen kuumiketta tähän. Joo, kahvia vähän ottaa. Herää tähän päivään. Hankala syödä, kun ei ole hampaita. Ei tule tarkkaa valikoimaan mitä syö. Mutta jos tottu sanotaan, niin tavallisia kotiruokia on syönyt reenin jälkeenkin. Että ihan tavallisia, että ei mitään erityisiä. Silloin kun munuaiset pelasi pari vuosia sitten, niin mä aina reenin jälkeen join jonkun tommosen palautusjuoma. Silloin kun oli ammattikoulussa 2010-2013, niin silloin oli muodissa nuo intrat tai nuo reenin aikaiset juomat. Niin olen mä siitä asti oikeastaan käyttänyt niitä. Nyt mä teen silloin tämän jo aamulla semmoisen aftersoneen. Tai sitten silloin kun on reenaamassa, niin siinä reenin aikana jo intrazoneja. Ja sitten sitten en mitään muuta. Mä en ota mitään palakkaria enkä sillä vaan sitten tuun tänne ja aikaa levää ja sitten syö jotakin. Ihan tavallista ruokaa. Tämä on pehmyt, tämän pystyy syömään. Vielä yksi pala. Tässä on kahden lääkkeitä. Joo. Takki pitäisi pestä. Ja se on se toinen takki, se on pesty. Se on syntymäkojissa. Ja semmoista se on. Lidl tässä on lähellä, että ei ole kuin kilometri 200. Tosi lyhyt matka Lidliin. Kesällä hyvä pyöräillä sinne. Näin se talvellakaan paha, jos ei ole jäätikällä. Mä ajattelin laittaa pyörää eteen nastarenkaalla. Mutta nyt ei ole autoa, niin. Joo. Musta käydä tuolla Laavulla jonain päivänä jostain auton lainaa. Kuvata siellä. Mikähän muu lääke? Ontapa ketipinori. Siinä on se, että illalla otat sen, tulee nälkä heti. Ja sitten hirviälän kuivaa suuta, sillä kitallakin jää kiinni toiseen. Se on velan tuntoinen. Sitten mirtazapin, niin sen on lopettanut, että sitä en ota kuin puolikkaan.
7,5 se on. Eikö se on 15 mulla, niin mä otan puolikkaa siitä. Semmosia ne on. Ja sitten ei niitä melatonin, sitä mä lasken miksi. Siinä mukaan on 3, mutta se ei ihan vaikuta kuin vähän aikaa. Sitten kun jos nää herät, niin se ei vaikuta enää uudestaan. Se ottaa se unen saantiin. Sen on huomannut. Mutta ei niinku koko yötä. Joo. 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 – 17. päivä on noin keuhkokuvat. Sitten näkee lähteekö se märkä pesäke keuhkosta. Mm. 7. Se on niinku, mä katson kalenteria, se on niinku ensi viikon maanantaina. Siellä on pakko käydä, näkee, että paraneeko se keuhkohomma, että ne katsoo, että riittääkö se antibioottikuuri, kun se on vissiin kuukauden kohta ollut. Joo. Sitten pääsee salille. En vielä tiedä, että mitä tekisi. Varmaan vähän kaikki. Yleensä mä oon tehnyt sitä, että kun on tämmönen sairas miksi sitä sanotaan, sairastelujakso, niin mä kun menen salille, niin mä teen vähän kaikkia. Viikon ajan reenaan sillä lailla. Sitten vasta ollaan reenaan sen oman ohjelman mukaan. Mulla on sillä lailla, mä nyt yritän panostaa jalkoihin, niin mulla on sillä että 2 reeniä, yläroppareeniä ja sitten jalat. Ja sitten vaikka väliin ja sitten 2 yläroppareeniä ja jalat. Semmoista ajattelin kokeilla. Kun normaalisti mulla on ollut sillä, että mä teen niin maanantaina jalat, sitten tiistaina selään, keskiviikkona penkki. En tee penkkiä ollenkaan, mutta mä sanon, että se on penkki. Sitten torstaina olkapäät ja perjantaina käjet. Ja sitten jos käy viikonloppuna, niin vähän kaikkia. Mutta niin 5 päivänä peräkkäin no normaalistikin on reenannut. Mutta nyt kun se on se dialyysi-homma, niin mulla on koko päivä kortti, että jos mä aamulla oon hoidossa, niin mä voin illalla myöhään mennä salille. Mä en ole käynyt siellä kattoon koskaan illalla, että onko siellä porukkaa, mutta joskus 2 aikaa siellä oli aika paljon. No niin, semmonen ohjelma. Paljon vastuksia ollut, että jalkoja ja aina nytkähtänyt jalat ja kaikkia semmoista, mutta pitää tehdä laitteilla. En mä saa niskan taakse tankoa, kyykkytankoa. Ei taivu käjeet. Sitten mulla on hirveän huono liikkuu se niin nilikassa. Mulla on niin hankala. Mä tein niin yleensä, jos jalkareeniä, niin häkkiä ja vyökyykkyä ja tämmöisiä laitteita teen, mitkä ei käy polviin eikä mihinkään. No se vyökyykky, niin se vyö painaa monesti lonkkiin. Se on ollut hyvä se vyökyykky. Niitä on 2 koneita tuolla, missä mä käyn. Joo. Hirveän hyvä sali. Joo. Niin, palannut tästäkö ne poltti nokkaa. Joo.
ei se tämän kateterin, kun ne laittoi tänne kätteen, niin ei se käynyt kipiä. Mulla on laitettu se tänä vuonna, kun on ollut niitä verenmyrkytyksiä ja sun muita, niin 3-4 kertaa ainakin. Ja keväällä joutuin teholle kun oli vettä, niin paljon myrkytystilaa, kun loppui ne munuainen loppu pelaamasta, niin myrkytystilaa tuli, niin ne laittoi siellä tähän toiseen kätteen, niin tuo noin piki, semmoisen vielä isomman kateterin kuin tämä. Niin se oli aika jännä tunne, kun ne veti sen poissa, niin se oli joku 30-40 senttiä pitkä johto. Sitten kun ne laittoi sen tuonne kätteen, niin tuntui sydämessä, kun se pisti keittosuolaa. Ja sitten tuolla kaulan ja aivojen lähellä semmoinen surina kuului, kun se laittoi keittosuolaa. Ei se käynyt kipiä sekään, kun se on ammattilaiset, kun ne laittaa, niin ne ei käy kipiä. Kaikista mikä oli tympein, niin no sekin kun ne laittoi kaulaan sen kateterin, kun piti sitä dialyysiä alkaa tekemään, niin se ei ollut paha, mutta silloin kun ne laittoi sen vähän pitkäaikaisemman, käytän niin liimautuu sinne ihoon kiinni, kun aikaa menee. Se oli melko tympiän tuntoinen. Semmoinen rutina kuului, kun se pisti sen. Ei sekään silloin kipiää käynyt, mutta semmoinen ilkeän tuntoinen vaan. Kun ne puuduttaa, niin ei se tunnu. Siinä vaan tuntuu, että jotakin niin tehdään. Mutta ei kipiää eikä. Se oli pahin se tunneloitu kateteri, kun ne laittoi sen rintaan. Sitten siihen kaulan lähelle ne teki mattonpeitellä semmoisen pikku reijän. Mä en tiedä mitä varten, kun sä sanot, että se niin jotenkin käännetään se letku siinä. Mä sitä en ja sitä oli niin huono olo, kun oli se myrkytystila, että ei sitä joutanut kysellä. Ne sitten pelotti niin paljon, että sitä tärisi kuin haavanlehti. Mutta nyt tietää ainakin, että ei tarvitse niin pelätä sen takia. Joo. Pitää nyt yrittää pysyä terveenä, ettei tulisi flunssia. Niin. Että jos joskus pääsisi sinne salille. Tässä 3 jalat saadaan tuohon puhelimeen. Ne on niin painava, että tuolla on hankalaa kuvata kokejeessa. Ne on paksu akku ja semmoinen. Paras olisi kamera erikseen. Olen mä miettinyt semmoistakin, että voisi tilata jostakin. Niin. No. 14. päivän verikokeet. Mikä päivä se on? Se on perjantai. Eikö ne torstaina voisi ottaa dialyysisanaa? En tiedä, jaksaisiko lähteä käymään syntymäkodissa. Ei sitä välttämättä jaksa. Täällä on Mirta Zapinin laatikko. Eksynyt tänne. Tämä on niinkö 15 milliä suun kautta kerran vuorokaudessa mielellään lääke. Ei ole mulla vaikuttanut semmoiseen ollenkaan. Ihan turhaa. No en mä sanota turhaa, mutta en oo syönyt ennen kuin puolikkaa. 2 pitäisi noita ottaa niitä päivässä. Miten ne määräsi niitä lääkärit. Joo. Vois muuten tehdä jos sais sen kameran jalan ja semmosen, niin pyöräyttää nuotiolla joku ruoka, vaikka lohta tehdä ja
semmoista. Niin, voisi semmoisen pyörättää ja sitten ottaa kuppiin sen lopun mukaan kämpälle. Jos pyörättäisiin keito. Mulla on vissiin 1,5–2 litran katteella tuolla tarvikkeella. On mulla retkeilytarvikkeita on jonkun verran. Retkeilyä, se on minun mielestä paras lääke, että keväällä kun linnut alkaa laulaa ja alkaa muuttolinnut tulee, niin se on vuoden minun mielestä paras aika. Sitten toinen on tämä syksy, just tämmöinen aika, että tulee yöllä pakkaset. Silloin on mukava liikkua. Mutta nyt on niin matala hemoglobiini, että jos oli 60 ja se vielä sen jälkeen vuoti, niin se on 55 ja sitten on laittanut sitä epoa ja verta, niin se voisi olla joku yli 70. Varmaan lähdetään 80. Ja onneksi semmonen kävi. Semmosta se on. Sitten voisi kuvata vaikka olkapääreeni. Itse tykkään olkapääreeni tehdä sillä, että hirveänä puolustussarjoja ja tuommoisia monta liikettä peräkkäin ja semmoisia liikkeitä tykkään tehdä. Ja viimeisenä mä olkapääreenissä mä oon viime aikoina tehnyt sillä, että kun mulla on tuo olkapää hajonnut tai kipiä tuo vasen, mä oon viimeisenä tehnyt punnerusliikkeen. Ei tarvitse niin on varmasti lämpimät olkapäät ja sitten ei loukkaannut niin herkästi ja sitten ei tarvitse panna niin paljon painoa. Niin viimeisenä on tehnyt olkapääreeneissä niin punnerusliikkeen. Joskus välillä on kyllä jäänyt tekemättäkin, mutta yleensä sitten taka-olkapäitä, niin ne ei ole kasvanut mihinkään, vaikka mä oon hinkannut niitä. Mä teen ensimmäisenä taka-olkapäät, että mä teen sypeksillä ja sitten pitkällä narulla taljassa ja sitten suoralla kahvalla taljassa. Ja sitten joskus, jos oikein jaksaa, niin pektekissä. Siinäkin voi tehdä taka-olkapäitä. Joo. Rintareenissä ei ole mitään nähtävää. Että, mä oon yrittänyt tehdä rintaa, niin mulla on ylärinta heikko, niin mä oon yrittänyt sitä tehdä. Mä aina aloitan sen tai noilla 5 pystypunnerusliikkeillä tai noilla vinopenkkiliikkeillä. Mutta penkkiä en ole tehnyt tavallista penkkiä enää kuukausia. Ja en ole päässytkään reenaamaan. Mä oon ollut koko ajan sairaana. Että tosi paljon vastuksia on ollut. Tosi paljon vastuksia. 4 keuhkokuumetta ja 3 verenmyrkytystä ja hampaat kipiänä. Ja hampaat oikeastaan otettu pois on melkein. Teikö eessä hampaita? Etapla, se täytyy olla se täytyy olla E-vitamiini ja D-vitamiini. Ei uskalla, pitäisikö ottaa yksi tämmöinen, näissä on sitä kaaliumia, niin otetaan yksi tämmöinen.
Joo, oli siinä joku, mä en tiedä mikä siellä sisällä oli. Olisiko ollut joku pähkinä. Vähän kävi hampaisiin. On mulla sitten tuosta, mitä henkeä vedetään, tuosta astmapiippua. Tämmöstä näin. En oo muuten tänään ottanut, pitää ottaa. En tiedä, otanko mä oikein tuota, että pitääkö se kerrallaan vetää sitä vai hengitellä vai miten se on. Semmonen. Joo. Joo, tämä lääke. Tämä on viheliäinen. Tästäkö pääsis eroon, niin se olisi lottovoitto. Sitten mä käyn Serena se injektiolla piikillä tuirassa, niin sitä mä en tajua, että sitten mitä ei ole ollut. No saattaa silteeni auttaa, mutta en tiedä auttaako se mitään. Että käykö sitä turhaa sielläkin. Täällähän on uudessa. Tätäkin. Kuin vaan huuletko syö niitä, tai noita nokkaa pyyhkii papereilla. Joo, se ketipinauri on semmonen, että illalla kun se ottaa vaikka 7, niin ennen 8 pitää alkaa syömään ja juomaan se kuivattamaan hirveänä suuta. Siinä on semmoisia vaikutuksia. No eipä se hauista reenaan, kun on letku täällä kainalossa. Tässä kohti se on. Eipä se vääntää hauista. Tämä katsoo ne linja-autot sitten, kun alkaa käymään siellä, että millä linkulla sinne pääsee. Pyörälläkään tästä, jos olisi hemoglobiini pikkusen parempi, niin ei olisi pyörälläkään pitkä matka. Mä kävin pyörällä yhdessä vaiheessa, pyöräilin sinne, niin 3 kilsaa, niin ei ole pitkä matka. Sopiva lämmittely siinä. Ja sitten mulla on ollut tämä olkapääkipiä, keväällä tulee vuosi täyteen, niin mä oon kilon painolla niin tälleen näin tehnyt näin. Ja sitten tästä näin ja sitten vipareita eteen ja taakse ja sivulle ja joka suuntaan ja kilon painolla tälleen. Ja se on auttanut. Ja sitten se olisi vieläkö jaksaa, se olisi intoa, niin kuminauhalla. Tässä on mulla on kotona vissiin Madekoskella semmoinen syntymäkodissa, semmoinen punainen ihan ohut kuminauha. Ja sillä voisi olla hyvä. Panen sen oven kahvaan kiinni. Ja no täällä ei ole ovi, tai ei ole oikein paikkaa, mutta ehkä noihin komeron-oviin saisi. Joo. Niin semmonen on. Se on auttanut se, että pyörittelee olkapäitä. Kun mä luulin, että se paranee, kun ei reenaa, niin paheni vaan. Se on pahin, kun nukut sen päällä joten, niin sillain, niin se ei liiku mihinkään se käsi sen jälkeen. Ihan turraksi mennä ja kihelmöi. No. Semmonen se on. Jes, enää ei tarvitse kauan katetria. Maanantaina, kun ne ottaa nuo kuvat, niin sitten ottaa pois sen katetrin. Kohta pääsee reenaan. Vois mennä semmoisen paikkaan jonain päivänä kalalle, missä olisi laamu. Mutta siellä Sangiolla ei vissiin saa kalaa. Mä en tiedä, saako siellä kalastaa.
salille, kun pääsis. Mutta mennä sitä Värtöstä menee vissiin joku linja-auto, niin sillä oikasta sinne. Magneesinäillä. Sitä ei saa ottaa nyt. Että keksiäkin on, mutta niitä ei pysty syömään. No niin. Mikä tuo? Niin tuo semmonen. Ei siinä mitään noin. Tää vaan ootella ja oo. Että tuo ruiskeen pois, tuo mikä kateetri onko. Sitten pääsee reenaan. Niin sitä pitää hyökätä heti hauiskoneelle. Siellä on salilla, niin siellä on noin mikä Kymlekon hauiskone. Sitten on tuo, mikä se olikaan se, Hoisti, Kraftwerk tai Precor jompikumpi. Siellä on 3 tai 4 hauiskonetta. Hyviä koneita on. Paras hauisliike on Scotti Taliossa. Siinä saa väännettyä. Mulla on nytkin, kun tämä toinen käsi on leikattu, tässä on visteli ja ei saa hirveänä painoja nostaa, niin mä oon tehnyt pienellä painolla Scotti Taliossa niin pitkiä sarjoja, semmosia 15-30 sarjoja hittaasti, kun tähän on visteli, tai se, että ne pistää ne neulot aina ja näin, niin ei voi mitään jättipainoja käyttää, ettei ratkia joku suoni. Niin mä oon semmosia tehnyt. Ja sitten seisalta ihan pienellä painolla, että olisiko kuin 15 kiloa. Sillä hittaasti tehnyt ja tosi pitkiä sarjoja, että 20 toista sarjia. Ja sitten semmosia. Joo, niin semmoista se on. Tässä mä oon majailut tässä asunnossa jo 17 vuotta. Ei 17, kun 7 vuotta. 17 vuotta. Aika hyvin sanottu. No. Reittihommia, vois semmosia käydä jonain päivänä puuhastelee. Jonkun ruuan tekkis vaikka. Ostais semmosen pottuperunapussin ja kyyhäis siitä jotakin ruokaa. Mitäs se? Mulla on ruokatermos, siihen vois panna sen lopun ja semmoista. Joo, mutta onpa kuulolla.